näin kuulkaa, tämä likka lähti liikkeeltä, mojahti. Vetää muuten täyden verran, uskokaa huviksena, kun veto luo muuten täysin ja se menee maaliin asti. Punaiselle lipulle asti menee. Aika kova ensikertalainen suoritus, jos pääsee kulkuun. Meidään ei vaikka kuinka täytyy kuinkaan pidettää. No niin, siitä se lähti heti fullpullilla tämäkin ura käyntiin. No niin, hieno homma. No niin ja näin, lähtee joku kissi sukka sillansa. Kyllä lähti komiasti. Meni jo vissiin rajoittunut tuossa. Yhdellä tuli kuulkaa taas full pulli, Jonna Mäkelä. 2 kertaa. Eli silloin Karhukoplan porukka on omaa Karhukoplan porukkaa lähettämäskin. No niin, nyt saadaan kunnolla vähän savuja. No niin, nyt hypiä näyttämään oikein. No niin, kuulkaa. Aika kova peli on kuulkaa. Täällä on tää pohjat tänä päivänä. Paperia melkein. Saas nähdä. No niin, nyt aplodeja. Melkein nyt tietääkin tuon listan, jotta ei Ritakasarja pitää ainakaan kaikkia juustoja antaa. No niin, siitä lähdetään menemään. Viimeinen veto tänä päivänä täällä Jalasjärven maaseutunuorten. No muuten menee Pekkaille, perhana vielä. Menee Pekka, menee vielä Pekkoon. Mene. Voi että oli lähellä täysveto, totta vielä. Vai menikö? Jäi taas se 4-5 taakse, perhana viekö.